Tää on kyllä sit mukavin, kun alkaa tolleen sormiin napsauttunut tällainen keli jo. Sitten kun unohtaa noin pyykit tohon. Ei voi mitään. Se kesäinen kuivaa sitten. Oho. Tulee kyllä aika reilusti vettä. Puhdistuu tuo ilma ainakin. Joo. Tääpä lähti hyvin. Aika hyvin tulee kyllä jo vettä. Se varmaan lähtee autoon töihin taas. Katsotaan, saataisiko toinen salama vielä. Joo, ei me nyt tällä kertaa varmaan saada. Joo. Kyllä se sit tuli ihan autoreissu tänään. Päässytkään purkaa niitä radioja noitakaan pois. Oi. Toi. Tarvitsi saada auto tähän katokseen ja eilen olisin saanut töiden jälkeen, mutta ei jaksanut lähteä hakemaan autoa avaimiin. Ei jaksanut lähteä hakemaan autoa avaimiin. Tästä toi apukuskin penkki kumminkin siitä ottaa pois. Pääsee vähän näkemään niitä vahvistimia. Mut joo, semmonen mietinnässä nyt tossa ollut. Tai ei se enää mietinnässä ole, kun mä oon jo vähän siihen valmistautunut. Että kun pitää live-streamin. Toivottavasti nyt laitan tän videon ennen sitä striimiä. Sitäkään koskaan ei tiedä. Niin katso miten se sit käy. Et tuleeko se live-striimi ennen vai jälkeen vai... Mut joo, ajattelin tehdä joko ihan kämpältä tai sit voi olla, että se on liikenteestäkin. Se on semmosia suunnitteluasteella vielä täysin. Mun mielestä tonne katokseen. Tää on kyllä ihan siisti Honda-malli. Tykkään jotenkin tosta keulasta. Mutta etuloksua katoin itellekin tätä siis. Siinä on melkein samat kiinnikkeet kuin Benellissä. Se on vähän matalempi. Mutta toi on ihan siisti näköinen mun mielestä. Oliks tää 200 vai 150? Tommonen mittaristi mullakin kuuluis olla alkujaan.
joo, semmosia suunnitteluhommia vähän. Siihen live-streamiin ihan ajattelin kokeilulla vaan tehdä. En oo koskaan live-streamannut, tietenkin on ollut live-streamissa niin jonkun toisen ylläpitämään, mutta en oo semmoista muuten pitänyt. Ja ajattelin kokeilla suoraan tällaista vähän erilaisempaa. Että katsotaan miten se onnistuu. Vaan tavarat tulee mitä mä nyt oon hommannut sitä varten, niin mennään niille. Mut joo, mennään niillä eteenpäin. Katsotaan, en mä tosta työmatkasta tällä kertaa ota yhtään mitään. Mennään niillä, suunnitellaan ja katsotaan ja kiitetään taas kaikkiin katsojiin. Jo vain. Tossa koittanut selvitellä vähän sitä live-juttua. Et silleen vähän huonoko missään ei oo kunnolla niinku neuvoi siihen, et mikä on se puhelimelta vaadittu teho, nettiyhteys ja jne. Osa se mukava, kun otetaan vähän musiikkia pienemmälle. Et mikä se on niinkö minimivaatimukset ois? Automatic. Se pettyy kyllä siihen kuvanlaatuun. Sitten kun puhelimen se on silleen jännästi, että sitä ei saa niinku tietokoneella tehtyä ollenkaan. Puhelimella vaan. Mut ei sitä tiedä. Et onko se niinku, onko se nyt dataa, joka on täyttynyt? Mulla on 5G-liittymä, nyt on 5G-puhelin. Vai onko se niinku puhelimen tehot loppuu vai mikä siinä on? Et se kuva näytti sieltä, mut enemmän se vaikutti mitä ite kattelin, et ihan kun olis niinku mobiilidataa tulee täyteen siinä. Tai minimivaatimuksia tai mitään sen sellaisia. Hyvältä alkaa näyttää toi mikrofonin johto. Tarvii ennen tehdä sellaista, täytyy tollasia koeliveä tehdä aina välillä, että mikä auttaa siihen sitten. Ainakin niinku se on huonoa, että chattiin mä en näe niinku ollenkaan, en näe et kuinka monta katsojaa. Sitten en näe edes sitä, että onks niinku striimi niinku yksityisellä vai onko se niinku julkisena vai miten se on. Että vois sanoa, että on aika paljon kehittelemistä Instan tohon vielä.
Mut ne on sellaisia asioita pikkuhiljaa. Eihän mäkään niitä nyt pystyis tietää, ellei kokeilisi. Mut piti nyt kokeilla. Se olisi ollut vähän erilainen live-striimi. Se siinä olikin ideana. Tommosia niinku live-striimejä ei paljon edes näy. Mut jos se sitten on tollanen, että tarvii olla joku 1000 euron puhelin ja parhaimmat nettiyhteydet, niin on semmonen vähän hankala, että itekin lähtee toteuttaa, että sellaiseksi niinku kerran puoleen vuoteen, jos pitäis. Jos niinku tietokoneelle yhdistää tuon kamera, niin se siis on päätetty, että onko siinä molemmat linssit samaan aikaan, eli eteen ja taakse, vai sitten yksi linssi kerrallaan. Ne on semmosia asioita vaan, mitä joutuu tutkii ja kokeilee. Koska se on ollut mukava, kun tommonen olisi onnistunut, niin olisi voinut tehdä ihan muulloinkin, että striimin laittaa pyöriin vaan käy vaikka ajaa jossain sattahipissa tai jossain. Akkuu se kyllä kulutti aika paljon kamerasta, että toi USB-lataus mikä mulla nyt on, niin se ei edes riitä ylläpitämään sitä. Mut joo, aion tulla pitämään jonkun liveen. Et niinkö ihan kannettavalla yhdistän kamera. Ellei sit saat pelittää kotosalla sitä 360, niin pystyy vähän kattoo vaikka mun kämppää ympäri siis se live-aikana. Mut, nää on tämmösiä mietintöjä, kokeiluja. Mut joo, siis mulla ei oo tommonen, tähän tuo makso pyöreä 115 € tuo puhelin. Että jos niinkö verrataan speksejä, niin se on vaan sen uuden Samsungin A15 sen tasosta. Vähän parempi, mutta ei kumminkaan silleen mikään laatupuhelin. En halua enää, että tapahtuu sitä, että mikä on tapahtunut jo kerran, että kallis puhelin lähtee telineestä irti ja säpäleiksit sen takia. Et onneksi ei ollut se mun silloin aikanaan, kun on ollut lippulaivapuhelin, niin onneksi ei ollut se. Lämpötilaa muuten en muistanut kertoa. Kerrotaan se tossa ennen 7 vaikka. Se on toi Coffee Me Originella. Siinä on hyvä ruokapaikka. Lähdin vähän myöhäisliikenteeseen. Oho, siinä on noussut mökkiä. Kävin silloin tossa kattoo noit kondoja, niin hullut olevan puolessa vuodessa siihenkin. Aika hyvin mökkiä. No, se. Jaa, tämmösiä asioita vaan. Tää on semmonen Honda Rebelli, jolla hyvä ajaa.
Ei kai se hyvä aja. Mut se joo, en kattonut edes sitä toista liveä, että miten siis ääni kuuluu, ja siinä tuli yhdistettyä mikrofonia vähän myöhässä ja näin poispäin. Tuliko se sit loppujen lopuksi siihen? Niin kuuluukin. No en tiedä. Ekas se kuului ihan hyvin, mut silloin toi live pätki taas sit niin paljon, että se vähän niinku pilasi sitä. Mut täytyy vaan kokeilla noit. Tossa just yhden tutun kanssa pisti viestiä siitä. Että täytyy testailla se, miten se sais toimia sit. Ei kai siinä, mennään niille eteenpäin.